Jees. Uusi päivä, uusi energiajuoma. Käydään katsomaan, mitä jääkaapista löytyy. Se on tyhjä. Siellä ei ole yhtään energiajuomaa. Mun on pakko hakea. Eiköhän muuta kuin kauppaa vaan. Bensana. Ai. Ihan hirrissä. Sitten lähtee. No voi nyt vittu. Kappas. Jimitsun hassun hauskat juoma-arvostelut. Hihi. No niin, ja moikka taas kaikille. Meikäläinen on Jimitsu ja tänään me testaillaan vähän energiajuomia tai juomaa. Tää on tämmönen pidempi sarja, missä sitten testaillaan kaikenlaisia juomia ja tänään Battery Original. Koska ei tällaista, jos en sitä vielä maistanut, niin silloin on hyvä aloittaa. Sellainen sitä mukaan. Noin. Kypärä on oikein loistava kantoväline aina. Niin. Seuraavaksi mennäänkin sitten kassan puolelle. No niin, ja nyt olemme saapuneet Amiksen pihalle, jossa onkin loistava maiskutella energiajuomia. Tehdäänpäs avaustesti. Aika tommonen perusavaus. Ei tosiaan läikkynyt paljoa, että yksi pisara tuli tohon, joka on aina kiva, kun ei oo siinä kannessa hirveästi mitään, mutta eikä haisteta. Tuoksuu kieltämättä aika geneeriselle energiajuomalle. Sitten vielä makutesti. Makutesti Pohjanmaan kautta. Joo. Aika semmonen geneerinen energiajuoma. Ei mikään lemppari, mutta ihan okei. Ja vähän tommonen paska jälkimaku jää suuhun, mutta aika lailla semmonen 3/5, että kyllä tulen jatkossakin omaan Red Bullia. Kiitos katsomisesta ja nähdään seuraavassa jaksossa.